kysymyksiä paljon. Nyt täytyy tässä tutkiskella, että onko tätä mahdollisuus saada. Mä en nyt tiedä yhtään, missä nämä johot menee. Tää on ihan... Miten tää nyt on taas? Johto on taas pahasti solmussa. Koitte taas nyt selviytyä tässä taas. Ja taas nyt katsoa, että saaks tätä edes nettiin tätä vehjettä. Kun ei oo nimittäin... Lähteekö se päälle? Hurr! Kuulu hurr! Hei, sinne tuli sähkö. Se oli muistaakseni toi. Nappia. Oliks meillä virtanappi tuolla? Tässä on laittanut sinne sähköä. Niin se varmaan lähe. Pitää laittaa tonne, tollanen. Ja onko se nyt lähti? Noni. Katsotaan. Jos ei siellä nyt toimi. Jos ei siellä nyt toimi suoraan toi. Oliko se edes toi? On se toi. On vaan niin himmeä toi näyttö tossa, että milläs kanavalla mä tänään oon? Onks mä taas täällä pääkanavalla? Miten mä aina on täällä pääkanavalla? Mun olisi pitänyt... Miten on noin himmeä toi näyttönen? Lähteekö se käynnistyy ollenkaan? Katsotaan. Onks meillä nyt asennettu? Nyt lähti vimplopsi käyntiin. Onks mä katsotaas nyt tosta. Nyt se lähti käyntiin. Missähän tän hiiri menee? Se on varmaan tää. Hetkinen. Suostuuks tää menee nettiin? Katsotaan huvikseen. Ei mennyt nettiin. Sehän on nimittäin mahdollista, että... No connection. Pitää käynnistää uudestaan. En tiedä. Ajan tajun. Kyllä radioi pidellään silloin, kun tulee lahjoituksia. On niitä nyt vähän tossa tullutkin, mutta ei nyt niin kovin paljon. Mutta ensi vuoden, ehkä uudeksi vuodeksi saadaan joku nettiin tulee lähetys. Katsotaan nyt, kerkeänkö mä tekemään. Mä oon vaan tässä miettinyt, että pitäisi saada sitä lientä. Mulla ei ole nimittäin oikeasti rahaa tässä ryypiskellä, eikä mulla oikeastaan kyllä silleen eten mielikään, mutta jos nyt jostain sattuu tipahtaa pari litraa viinaa, niin koska tarvii olla sitä tärpättiä sitten kumminkin, niin eihän se tiedä, vaikka ei se lähetys nyt enää näinä päivinä kahta päivää tule jatkuu, se on niin kuin ihan varma. Onks tää... Mikä johto tää? Sattusko toi nyt lähtee? Nyt on
hyvin muuten pulla taas uunissa. Hyvin on pulla uunissa. Mun pitäisi keksiä tänne joku semmonen valo. Mistä mä teen tohon? En mä mitään tollasia juttuja enää kyllä. Törpöllinen kiljua, en mä oikein. Tää on muuten jännä tää hakee. Miks tää meinaa, ettei oo? Voiko toi olla toi johtorikki? Tää nimittäin tee liikkiä tänne. Siis tää tekee liikki. Mikä tässä on nyt tää juttu? Se ei tee tänne liikkiä. Tämähän se nyt onkin sitten hauska homma. Ei oo nyt se tehokone vielä kyllä kuitenkaan. Ei oo tehokoneesta kysymys. Toi ei tee linkkiä. Mistä se nyt sit johtuu? Onko meillä verkko johtuu täällä jossain? Onhan meillä pakko olla jossain verkko. Tuossa on tuo keltainen. Kokeillaan sitä. Keltaiseksi syttyi kyllä sekin tuolla. Se niin kuin jotain tapahtuu. Milläs tänne nyt oikeesti tempaset tota? Mun pitäis nyt löytää, mun oli joskus tässä jossain semmonen V-Lani-tikku, mikä tota... Joo, ei laiteta kiljupönttöjä. Jos ei lahjoiteta 2 litraa viinaa, niin sitten ei käy. Nyt pitää olla kyllä joku tasoraja näissä hommissa. Update. Ei käy. Hei, nyt pitäisi löytää tähän kikottimeeni jostain ajurit. Mitähän meillä täällä on? Katsotaan suvikseen. Onko meillä täällä niin kuin mitään? No ja kyllä jänniä ehdotelmia aina tulee. Ihmeellisiä ehdotelmia tulee. Sä voit siellä kotona tehdä silleen, mutta mä en tee. Nyt me taas tarvittais. Ei löydy. Se uspi juttu. Hyväksy. Se vaatii niin pitkän ajan se oman tuotteen tekeminen, kun mä en viitti mitään pikahiivapaskaa vetää, niin kuin monet tykkää sitä vetää. Siis pitää olla hyvää makua. Mites tällainen 16 gigainen? Osaaks tää niinku lukea tätä? Häh? Tää löytyy kyllä täältä. Katsotaan mitä täällä on. Onks täällä mitään? Täällä on muuten videoita.
Nyt täytyisi tota... Lähteekö soimaan? No, ei lähti soimaan. Täältä löytyi videoita. Tää datatravelleri ei suostunut asentua tonne. Tota, kun nyt on se ongelma se, että mulla oli joskus täällä jossain. Mulla oli joskus sellainen... Missäköhän se muuten nyt menee? Mun pitäisi oikeasti tähän leikkikaluun saada. Mistä mä saan tietää, mikä tää on? Mikä tää vehki on? Mä en saa tätä nyt nettiin tätä laitosta. Mutta ainakin tässä toimii toi muistikortin lukija ihan hyvin. Toi on jo hyvä kone meillä. Mulla oli jossain, kun muistas vaan nyt taas oikeasti missä. Mä teen tonne ihan toisaalle, mä teen tota... Mä teen sellaisen asennuskulmauksen tonne. Tuollahan mä kävin alakerrassa asentamassa tämän koneen. Mun pitäisi niinku tietää, mikä tää on. Voi Jeesus, sentää taas. Mikä tää oli? Oliko se tollanen? Katsotaan nyt vielä kertaalleen. Löytyyköhän näitä? Mistä? Tuolta löytyy. En mä tuolta halua. Mä haluun. Onkohan näitä enää missään? Mä niin vähän vierastan noita aina tollasii. Katsotaan, löytyykö. Product. Tota. All. Katsotaan. Tossa ois, mutta täällä ei jakko. Pistetään se tonne. Mutta tässä on nyt sellainen ongelma, että millä helvetillä mä pääsen noin jottamaan tuolta, kun mulla ei tossa verkkoyhteyttä tossa koneessa.
tonne. Veivataan sitä tonne. Katsotaanko tässä nyt oikeesti? Mikäs tää nyt sitten? Katsotaan nyt tämäkin. Tungetaan nyt tonne kortille. Voisin tonkin koneen laittaa sit päälle. Meniköhän se jo sinne? Mitenköhän tää nyt menee ihan oikeesti? Täällä ei ole kuin valmistajan sivulla yksi ainut ajuri. Oi Jeesus sentään, kyllä tää on taas haikeeksi elämä tehty. Mitäs täällä nyt sitten on? Täälläkin on jotain vanhoja videoita. Koitetaan nyt kopioida tonne. Otetaan tosta nyt toi. Veivataan nyt toi tonne. Ai voi. Ei kun täällähän on kaikki. Hyvä. Täällähän olikin kaikki. Heitetään ne tonne ja heitetään muistikortti tupaan. Päästään asentelemaan toi kone. Annetaan sen päivitellä siinä itsensä. Ja joo, mun pitää tonne alakertaan tehdä semmonen. Nyt otetaan tälleen, poistettiin turvallisesti, potettiin se siitä, niin noin, sit vaan antaa, nyt alko, taas alko muuten satamaa lunta, eikö se ole ihanaa? Mikä me asennetaan nyt ensin? Otetaan toi setuppi tosta, katsotaan mitä sieltä löytyy. Lähes käyntiin nyt. Miksei tää lähde käyntiin? No niin. Lähtihän se siitä. Hyväksytään sopimus ja totta kai me hyväksytään sopimus. Sehän on ilman muuta selvä juttu. Jos sellainen nappula on olemassa, niin yes all kannattaa aina. Installation in progress. Eikö tää on niin kuin hei, ei mitään. Kun mä likkasin kaksi kertaa, niin se lähti
lähti päälle. Joo. Onko siellä taas pimpelipompeli vauhdissa? Jollain on elämäntyö. Siis poliisikuulustelussa tämä hemmo sanoi, että minä olen 10 vuoden ajan tilaillut kaiken näköistä sille. 10 vuotta! Ai ai. Onko vähän niin kuin pimpom? Mun mielestä toi avohoito ei välttämättä ole se. No. Ei tässä voi kuin hymyillä. Hei, mitä? Restart now. Joo, tosta lähtee. Pitäis lähteä tota... Klip. Älä nyt vaan puuttaa sieltä kortilta nyt sitten, kun mun taisi BIOS-asetus jäädä sinne. Hei, niin. Toi taisi olla toi tärkeä juttu pitää jäädä tänne. Täällä. Antaa sen nyt olla siinä. Pitäis vaan keksiä joku paikka, missä se on. Mä aina pidin sitä tossa. Nyt se ei lähde puuttaamaan. Mun pitää varmaan BIOSista käydä kohta vähän leikkimässä taas. Exiting Intel Boot Agent, se käy ensin, lähti se puuttaa, mutta se käy ensin tää tyhmä kone, tai eihän se koneen vika, sehän on tyhmän käyttäjän vika, mitä mä tässä teen. Kyllä tää lähti käyntiin, joku tän mulle lahjotti joskus, on se ollut pitkän aikaa. Tälleenhän se mulla menee aina, hei oikeesti, että tää on hyvä kone. Siis nää on just tollasia hyviä, siis... Se on vähän, mitä sä koneelta tarvitset. Nyt on hakusessa pelkästään semmonen nettikone. Nettikone, mikä on helppo käyttää ja näin. Ehkä tähänkin pitää... Kun täällä ei oo tota... Täällä ei oo niinku tolle... Miten se on niinku mahdollista? Täällä ei oo niinku... Täällä ei jostain syystä on siellä. Miksei tää lähde rokkaamaan? Kun mä en löydä tuolta valmistajan sivulta, niin mä en löydä tota. Mä en niinku löydä ollenkaan ajureita tänne. Miksen? Tää on niinku se... Olisiko se toi System Software? Tää. Voisiko olla? Ainahan sitä voi kokeilla. Jopa se krikke joutuu tekee hommia. Oi oi, on tää kyllä. Pitäisi isompaa näyttöä ruveta virittelemään. Kun...
kun. Mistähän mä löytäisin nyt tohon parempia ajureita? Mä tarvitsisin verkkokorttiajurin tälle. Leikkikalulle. Mä en löydä. Pitis mun likata tosta noin muka. Ei. Ei löydy. Iltaa. Pasi Laakkonen voi lahjoittaa sellaisia SSD-levyjä sitten tänne, koska kyllä se nyt pitäisi ruveta jo pikkuhiljaa ymmärtää, että mulla ei sitä rahaa ostella. Niin noita tuollaisia ehdotelmia, mitä aina vippaillaan tuohon, niin onhan toi nyt vähän... Hyväähän tietysti ihmiset tarkoittaa, mutta... Mutta kun se on vähän sellaista. Mä en uskalla tuot kyllä ottaa mitään. Katsotaas nyt oikeesti. Joo, ei maksa paljon, mutta kun ei ole rahaa, niin ei ole rahaa. Älkää nyt. Nyt lopettakaa nyt toi keskustelu, tai sitten, en mä tiedä, tuntuu vaan niin tyhmältä, että ei maksa paljon. No ei maksa paljon, joo, mutta kun ei oo sitä fyrkkaa, niin ei oo fyrkkaa. Nytkin mulla on oikeesti 50 senttiä taskussa ja puhelinlasku painaa päälle ja on taas kaikkea. Mistä ihmeestä me nyt kaivamme? Jouduks me nyt oikeasti luottamaan tällaiseen epämääräiseen sivustoon? Katsotaan nyt. Tämä on just tällainen epämääräinen hyvin epämääräinen tsippi. Epämääräinen tsippi. Vedetään se tonne ja... Tehdään sitten seuraava juttu tässä. Annetaan ton avastin tarkistaa. Annetaan avastin. Annetaan avastin tarkistaa nyt varmuuden vuoksi. Eihän se nyt kyllä takaa mitään. Siellähän voi olla joku downloaderi, mikä lataa sitten pöpön koneelle. Ja tuolla on vielä. No, laitetaan seuraava. Mikä tää on? Kovin on pieniä kortteja täällä. Olisikohan toi 64-giganen kortti, niin olisikohan siellä sen verran tilaa, että sinne saisi. En se edes tunnista tää kone sitä.
Laitetaan sitten tuollainen kikky. En mä tiedä, riittää paljon täällä tää tilaa. 65 megaa, niin se on ihan sama mitä sinne laittaa. Ei se tunnistu tääkään, miksei. Toi tunnistu. Paljon täällä nyt on tilaa? 825 megaa, selvä, pistetään tonne. Kopioidaan toi nyt tonne. Kunhan toi nyt joskus tosta menee. Mitäs muuta teille kuuluu? Ootteko ollut kiltisti ja näin poispäin. Toi Sanna Soppeli voisi kyllä lentää pihalle tosta. Kiitos. Sillä on niin hyviä mietteitä, että vips. Me ehkä tiedetään nämä hommat. Otetaan toi tuolta pois ja laitetaan toi tonne tilalle. Ei sit näköjään kukaan heittää, kun heitteli. Hyvä, kiitoksia. Paljon. Tosta. Minnes nää nyt sit tyhjen? Mahtaako riittää? Kanseli. Katsotaan minne tää nyt sit laitettaisiin. Lähtisikö tosta? Ei lähti. Mistä mä nyt löydän Löytyykö tuolta? Löytyykö tuolta? Katsotaan, löytyykö tuolta. Mistä helpotista mä löydän oikeasti ajurit tähän vehkeeseen? Tätä on nimittäin muutkin ihmetellyt tätä samaa asiaa. Nää on hyviä kyllä nää. Tästä taisi löytyä. Ehkä. Onks tossa muka olevina?
Se on jo mainos. Nääkin on muuten hauskoja. Mä muuten huomasin tossa joskus, niin Pasiradion sivuille ilmestyi joku Googlen mainos joskus aikoinaan. Ja tota... Ja siellä oli... Mistä tämän saa ladattua? Siellä oli niinku tämmöinen klikkaa, kuuntele tästä, ja siellä kyseltiin luottokortin numeroita. Mä ihmettelin, että minkä takia mut kaikki, miksi kaikki huutaa mulle, että mä vonkuun luottokortin numeroita. Se oli Googlen mainos, ja siellä oli oikeasti jotain. Jotkut oli kai sinne antanutkin jotain, en mä tiedä. En mä tuolta kyllä lataa mitään. Tää on helvetin epämääräinen sivusto. Ai olutta tuli jo heviukko otettua. No voi voi, onko ropelli? Onko ropelli? Kello on 21, mun loppuu kohta nauhakin tuolla. Sitten mä tota oikeesti lopetan 21.40 tän projektin. Kävisiköhän sinne oikeasti jonkun toisen vastaavan romunajuri? Tuollakin olisi meinaa. Card Reader, 3G. Mikä on 3G Connection Manager? Eihän mulla ole edes tässä koneessa sellaista. Ei oo toi. Toi voit käydä. Kokeillaan huvikseen. Tää on ihan periaatteessa sama. Koitetaan huvikseen toimis toi. Eihän se mitään maksa kokeilla, eikä se mitään hajota. Mikä se täällä oli? Se oli toi. Ois vaan sitten niin paljon helpompaa, kun saisi ton nettiin ton masinan. Semmosta. Laitat sähköpostilla tulemaan noita kyselyitä. Noita kaikkia kyselyitä voitte laittaa ihmiset sähköpostilla tulemaan. Selvii kaikista parhaiten. Sitten tonne. Se tuntuu olevan nykyään aika vaikeeta toi sähköpostin käyttö. Kokeillaan mitä tää sanoo. Sanooks tää niinku mitään? Mahtaisko käydä? This version does not support Windows Vista. Joo. Windows Vista. Vitsiksän se heitti. Onks tää parempi? Tää ei nyt välttämättä rokkaa kyllä tämä juttu, kun täällä on niinku Windows 2-tonninen ja Millennium Edition, niin olisi varmaan kannattanut lukea vähän tarkemmin. Olisikohan tuossa tota... Ah.
Ai, ai, ai. Toi olisi niin kiva saada nettiin toi kone. Se olisi niin helppo, kun ei nyt viittisi ihan mitä sattuu. Sattuu kuitenkaan sinne. Viskellä. Toi se kone on kuitenkin. Manuaali löytyy tosta. Eikö ajureet nyt löydy jostain? On tää kyllä synkkää. Ei ihan oikeesti, ei uskalla lyödä mitä sattuu paskaa tonne. Kun internet ei perustu luottamukseen. Se ei hirveesti perustu luottamukseen tää juttu. Tossa olisi LAN driveri. Voiko oikeasti olla, mutta tämä ei lähde lataantumaan tästä. Mitä mun pitää tänne painaa? Mun pitää hyväksyä joku sopimus. Miksi? Kokeillaan tällaista. Homman nimi on se, että kun mä saan vaan ton toimimaan ton... Sit mikä mua ärsyttää näissä koneissa, kun nämä valmistajat, on niillä varaa pitää ihan oikeasti noiden vanhojen koneiden ajurit tuolla omilla sivuillaan. Mut eihän ne niitä pitele, sehän tässä nyt se ärsyttävyys. Oikeasti jo. Otetaan tuosta pois. Ja laitetaan tuonne muistikorttiin nyt sitten tämä. Missä se nyt on? Onko se tää? Eikö mä just laittanut sen tänne? Mihin mä sen laitoin? Näytä kansiossa, kiitos. Vahvistamaton. Miksi se tänne meni? Kun se on vielä ladannut sitä. Niin, silleen se menee täällä meillä. Ollaan niin hätäisiä. Nytkö se meni sinne? Nyt se meni hei sinne. Nyt tuosta LAN Inteli. Kopyja. Hängetään se tänne. Kokeillaan, jos toi vaikka tuossa toimisi. Toi poistetaan tuolta toi vanha pois. Noin.
tämä pitäisi olla, mutta kun tämä on taas sitten vähän tällainen, tämä nyt on vähän taas tällainen, mun mielestä epämääräinen sivu. Katsotaan, mitä tämä epämääräinen sivu antaa, jos tämä antaa. Ja sitten mua ärsyttää näissä sivustoissa sellainen, että kun sä menet jollain tietyllä koneella, miten mä voin mennä tuolla koneella nettiin, kun mulla ei ole ajuria? Tämä tunnistaa käyttöjärjestelmän, niin tämä tarjoaa mulle vaan tässä tätä mulle tähän Windows XP:lle tätä. No ei tämä nyt XP ole, 7 tämä on. Tämä tarjoaa 7 ajureet, kun pitäisi olla tätä. Eli mä voin niin kuin ladata täältä vaan sen mitä mä millä koneella mä lataan. Eikö se voisi olla alasvetovalikko oikeasti, että lataatko minkä haluat ladata? No niin, nyt kokeillaan, että mistähän mä nyt löydän? Onks tossa? Minissä muuten on sitä lataa? Purkamassa. Vetäkö tonne? Pura sinne. Ai ai ai. Malttakaa hetki, mä otan äänen pois hetkeksi. Joo, täytyy aina varmistaa, ettei niinku, ettei vilahda mitään epämääräisiä teoston alaisia ääniä teille tänne lähetykseen, kun se siitä joutuu Pasi vankilaan sellaisesta. No, koitas nyt tehdä. Joo, tästä pitäisi saada pankkikone ja nettikone ja kirjautumiskone. Ja siellä on nyt 500-gigainen pyörivä kiekko. Jossain kohtaa siihen pitää laittaa joku nopeampi, mutta ei meillä tosiaan niin tässä selvyt on. Mä niitä lahjoituksena sain joku aika sitten muutaman. Kyllä se tuli huomattu, että se kyllä virkistää koneen ihan toisenlaiseksi, mutta eihän niitä nyt kumminkaan, niitä on parikymppiä kappale maksaa. Ei, nyt on niin kuin oikeasti aika paljon kaikennäköistä menoa. Tärkeetä menoa. Niin ei nyt sellaisiin ole. Otetaan tosta. Menisiköhän tälle? Hei, nyt alkaa. Kohta tietysti tulee, että pitää olla framework asennettuna. Hyväksytään sopimus. Katsotaan lähteeksi menemään. Tää väittää tää sivusto kyllä, että tää olisi niinku tähän kikottimeen oikee. Tehän please wait. Meneekö tää mukaan netti? Miksi täällä lukee please wait? Joo, mun täytyy tehdä koneiden asennuskulmaus täytyy tehdä. Yksi pöytä pitäisi jostain keksiä.
yksi pöytä. Installing Network Drivers on tää, kuulkaas, juhlaa, jos tää nyt on. Se lähti hakemaan IP-osoitetta, kuulkaas. Hei, se meni nettiin. Nää on muuten ärsyttäviä. Nyt tää muuten ladataan kaikki muutkin täältä talteen. Otetaan tosta mitä mun pitää tehdä? Mun pitää hyväksyä taas tämä sopimus tästä näin. Noin. Nyt mä muuten tyhjennän täältä kaikki nämä edelliset helkuttiin ja noin, ja sitten tosta pistä. Voiko tää tosissaan olla tällaista touhua? Tosta lähti. Mitä eroa näillä? Toinen on 2012 januari. No, otetaan kaikki. Sama se on nyt tässä. Tonne vaan palvelimelle piiloon, niin hyvä tulee. Tosta otetaan sitten. Otetaan nyt toi LAN driveri vielä varmuuden vuoksi tonne. Tosta. Noin. Seuraava. Mitä Intel chipsetti? Otetaan. Veivataan ne kaikki tonne. Nyt kun me päästään, ihmiset kuulkaas, internettiin tässä, niin noin. Home network. Ihanaa. Ihana. Onnistuminen. Joo. Otetaan tosta nyt sitten chipsetti. VGA-driveri. Noin. Otetaan lisää. Mitä sitten otetaan? Blää, blää, blää. Realtek Audio-driverikin olisi ihan kiva olla. Tietysti voisin sitä ruveta niin kuin kuuroksikin, että no äänet, hän on aika rasittavia loppupelissä, en niitä kannata kuunnella. Liteon Wireless LAN, onko tässä mukaan Wireless LAN driveri? En mä tiedä, otetaan. Ois se kiva, jos ois. Sehän olisi oikeasti juhlaa. Tosta. Onko täällä jotain muutakin vielä tarjolla? Blä, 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 ProNets Wireless LAN driver. Mikähän tää tällainen? Otetaan nyt kaikki, mitä meille tarjoiltaan täällä, niin kaikki hyvät vakoiluohjelmat kerta heitolla. Tosta noin. Otetaanko me Nets modeeme? Otetaan modeemikin. Eihän sitä koskaan tiedä, vaikka pula-aika tulee, että joutuu jollain varastetulla linjalla operoimaan, niin on sitten modeemiajurikin olemassa tossa. Intel TV Tuner Driver. Minkä takia täällä on niinku... Otetaan nyt, kun näitä ei näe nyt paljon tästä tilaa. Eipähän tarvitse seuraavalla kerran lettistellä, jos niitä sattuu tarvii. USB-driveri 3.0, otetaan nyt sekin sitten siitä. Kun kerran tommosen saa, niin kyllä toikin vielä mahtuu tonne. Ja kun kerran
toi mahtuu tonne, niin otetaan vielä tollanenkin. BIOS-päivityskin otetaan tosta noin. Minkä vuoden BIOS täällä muuten on? Ei tää nyt ihan uusinta uutta ole, kun tää on 2011. Tää on se kumminkin tältä ei oo ihan viime vuosikymmeneltä on. Updateri otetaan tosta. Kyllä tää vaan hienolta tuntuu ottaa tänne. Ei tää voi niin vanha olla. Toi ajuri on joku sikavanha. Sipset-driveri tosta noin. Ei tää kone niin vanha voi oikeesti olla. Vai voiks tää oikeesti olla? Ei J5 ollut vielä sillä. Mut otetaan nyt kaikki tän koneen alta tästä. Noin, nyt ne on otettu ja nyt alkaa muuten sitten mitäs network sanoo? Löytääks tää nyt tätä täältä? Turn off. Turn on. Discover. Tuolta löytyy mun. Nyt mä löydän ne jo internetskusta nää hommelit ja noin tää toimii tää palvelintekniikka täällä. Toi on hyvä toi tollanen levyjako. Mitäs sinne muuten nyt sit laitetaan? Piirisarja voitais tempasta. Sipsetti tosta. Otetaas Intelin sipsetti. Tosta applikaatio päälle. Olisiko mun pitänyt tuot Win7 alta? Ei, kyllä mun piti ihan oikea applikaatio. Tosta toi päälle ja antaa rukluttaa. Tänhän saa sitten helposti. Otetaan toikin tuolta pois. Seuraavaa vaan liksutellaan tässä, niin saadaan tää. Kyllä tähän nopeampi levyhän tähän pitää jostain etsiä. Se on ihan selvä. Mitä täällä pyörii? Kyllä. Olen aivan varma. Nyt me alettiin, kuulkaas, kattokaa vaikka itse. Sinne lähti. Tämä on ihan hyvä kone. Varmaan tollanen, niin kuin tollanen, eihän tolla nyt mitään. Ei, kyllä tolla varmaan videoedittiinkin pystyisi tekemään, kun siihen vaan. Siihen pitäisi löytää teräinen SSD. Se olisi oikeasti niin. Semmonen oikeesti aika hyvä. Eihän sellaisia puussa kasva, sellaisia löytyy. Nimittäin, mut toi kuitenkin tossa, niin kyllä mä luulen, että tolla pystyy videoedittiin jollain määrin tekemään. Ei tuolla kyllä muistii kai ihan kauheasti. On DDR3, ettei se nyt ihan paskaa käteen toi kone on. Hyvä kone on. Hei, nyt tuohon kahvia. Nyt mä oon ansainnut kahvitauon. Ja taas on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kohta on 8 levyä taas tuossa venttaamassa arkistoon. Joku kysyi multa, että mitä mä meinaan tehdä noille levyille. Mä laitan ne arkistoon. Mä palaan sitten 30 vuoden päästä, hei, tai ei, varmaan palataan 10 vuoden päästä, sitten tehdään videoita, onko sitten YouTube vai onko Pasitube vai mikä on sitten kysymyksessä, mutta tuohon laitetaan nyt noita.
Toi laitetaan roikkoon. Tonne. Tässä on muuten mun kans yksi tällainen jyväjemma. Täällä on tällaisia puhelimia, tällaisia näin. Hetkinen, mulla on täälläkin tällainen. Ei varmaan ole patteri. Oli muuten patteriakin täällä näköjään tässä vehkeessä. Tää on muuten toimiva laite. Onko täällä mukaan ripitteri välikin oikein? Ei ole. Mä en osaa laittaa tähän väliin. Se on siinä. Mikä täällä on? Miksi täällä on tällainen? Tekeekö täällä oikeasti enää mitään? Tää on ollut tässä meinaa oikeasti pitkään. Mikä tää ylipäätään on? Ei me tuota tonne laiteta. Mitä siellä oikeasti on? Häh? Täällä on muuten varovainen, ettei tipu. Tää oli hyvä puhelin. Mulla oli joskus tällainen. Mä tykkäsin tästä. Käytin aika paljon. Mikäs tää muuten on? Tää on käsiarppi. Kaikkeen mulla täällä on. Tuon mä haluaisin melkein tolle, ettei se vaan tipaa. Mitä täällä on oikeesti, ettei tää tipu? Ei tipu enää. Siinäkin on Mokoma 27. Sitäkään ei saisi käyttää enää. Sen lupa on loppu. Sen lupa on loppu, mutta eihän sitä kukaan pysty kyttäämään silleen. Täällä on seuraava. Haluan käynnistää tietokoneen uudelleen nyt. Jees, I want restart computer now. Hei, mitä tää tapahtuu? Onks mulla kaatunut täällä? Nyt jos se on kaatunut, niin mä en kyllä enää tänään sitä laita pyörimään. Mattakaas hetki. Ei oo kaatunut, kun tää oli vaan nyt poikkeuksellisesti täällä. Toisessa ruudussa on rippaus menossa. Siellä menee. Ei oo enää pitkä aika. 22 minuuttia, niin mä pääsen tästä eroon. Täällä menee nyt. Se oli lyöty tohon toiseen monitoriin. Se on itse asiassa toi tossa noi. Toi Capture MPG, mikä siellä menee. Taas sen mennä. On hyvä. Mä jo pelästyin oikeesti. Mulla oli yksi prosessi menossa. Prosessi menossa, ventatkaas hetki. Kahvia. Kahvia naamio. Tähän kaa yöstä. Mitä se kello on? 9:30.
Ai ai. Kahvia naamioon. No. Kyllä se siitä, kyllä se siitä. Nyt näkyy tuolla ruudussa toi sama kuva. No niin, nyt on tota taas asennettu. Sitten tota otetaan taas tosta noin. Tosta. Tosta. Asennetaan sitten seuraavaksi. Mitäs sinne nyt laitettaisiin? Laitetaanko sinne tota Audio Realtek? Laitetaan nyt audiot kehiin. Audiot kuntoon. Homma toimii. Otetaan tosta vähän ääntä koneeseen. No, mikä nyt on? Kesti vähän aikaa tää homma. No niin, nyt se menee. Onks meillä muuten nyt tota Realtek? Sinne läks. Tääkin näyttää taas sellaiselle asennuslaarille, että tää varmaan haluu kohta tota puutin perää. Ei se mitään, puuttaillaan nyt tässä. Kohtahan sitä muuten taas, joo, haluan käynnistää uudelleen. Kyllä, oliko muita vaihtoehtoja? Kohtahan tässä joutuu muuten käyttöjärjestelmä vaihtamaan, kun tässähän käy sama kuin Windows XP:lle joskus, että salausalgoritmi muuttuu vähän toisenlaiseksi, sitä ei noihin päivitellä ja taas me ollaan sitten tuolla puilla paljon. Mä en tiedä, millä sen pystyisi laittaa silleen, että tota, ne toimisi. Ei mulla ole ainakaan mikään kiire tässä päivitellä minnekään 11 tai 10kin. Taitaa 10:ssäkin olla jo toi. Ja 11 vaatii niitä uusia koneita. Se on pakko muuten Linuxi kohta tänkeä tonne koneeseen. Ei siinä oikeasti ole vaihtoehtoja. Sellaiseksi tämä maailma on mennyt. Microsofti häätää maksavat asiakkaat. Mulla on ihan tuossa maksettu XP-lisenssikin. Mä en XP:n jälkeen ole meinaa ostanut yhtään Windowsia, enkä tuu ostamaan. Se oli niin ala-arvosta kohtelua, kun rupesi tulemaan kaikkia päivityksiä, mitkä sotki koneen. Ja en mitään kantaa eivät ottanut. Mä päätin, että mä en maksa enää lanttiakaan niille rahaa. Yksitoistaisen periaatteessa olisi voinut ostaa, mutta en mä rupea mitään helvetin Microsoft-tilejä hommailemaan. Ja toinen muuten, hei, Samsungin telkkariin et muuten pysty asentamaan Yle Areenaa, ellei tota Samsung-tiliä tee. Mitä tää tällainen tarvitsee? Miksi mulla pitää olla Samsung-tili, että mä käytän jonkun kolmannen osapuolen juttuja? Siitäkin pitäisi muuten tehdä jonkunnäköinen valitus. Toi on ihan käsittämätön paskaa. Sittämätöntä paskaa tollanen. Ja mitä hyötyy siitä Microsoft-tilistä mukaan? Ei mitään. Haittaa pikemminkin. Mutta ei tääkään. Mä en ole muuten hirveästi tota, yhteen väliin mulla oli aina nämä Windowsin asennukset. Niin mulla oli tosi joko koppa kaljaa tai pullo viinaa. Nääkin oli muuten sellaisia operaatioita, että ei näitä oikein selvimpään jaksanut tehdä. Siellä pitäisi nyt olla äänepiirisarja. Nyt tehdään
ajetaan yksi toinen hyötyohjelma. Kunhan se ensin löydetään jostain. Onko tuolla? Ajellaan tällainen ohjelma täältä huvikseen. Katsotaan, mitä tää tekee. Tekeekö tää niinku mitä? No niin, sit puutataan. Restartti äkkiä. Kuka tää ukko oli? Mä en muista. Tää oli joku tuttu äijä, tuttu lärvi. Harmi, että mä en voi näyttää teille. Niin, no joo, Tom Jones. Joo. Ei tullut haastattelutilanteessa mieleen, että kuka ukko tää oli, mutta rupes sekspan pyörimään telkkarissa, niin sit tuli mieleen, että jaa, tämähän ukko tää oli. Joo, semmoista se on. Ai ai. Hoho. Tässä oli tällä nauholla muuten joku Jyrkin vappulähetys oli muuten täällä nauhan alkupuolella, ja siellä oli Kikka ja Frederikki. Mä en tiedä, tekisi mieli laittaa nämä jonnekin jakoon. En tiedä, minne nämä pistäisi jakoa. Torrenttina voisi pistää kaikki VHS:t jakoon. En mä tiedä, kiinnostaako ne ketään, mutta Torskahan on hyvä. Torska on hyvä jakosysteemi. Ai ai. Hei, lähtikö tää käyntiin? Puuttasiks mä tän jo? Puuttasiks mä ihan oikeasti to? Puutataan nyt varmuuden vuoksi, kun mä en ole nyt ihan varma, että puuttasiks mä sen. Mä omasta mielestäni sen puuttasin, mutta katsotaan. Kahvi on ainakin hyvä. Sitten tuolla ei ollut sit kehikkoa, millä se kiintolevy on kiinni, niin mä vedin nippusiteellä sen sinne koteloon kiinni. Eikö se ole hyvä silleen? Siellähän se pysyy. Nyt se ainakin puuttaa. Sitten mistäs toi ottaa sähkönsä toi vehje? Mä en muista, että onko täällä jatkuva sähkö. Sinne pitäisi oikeasti lähteä viemään toi 10 minuuttia olisi vielä. Täällä on Huomenta Suomen lähetys, missä on Panasonicin putki TV tuolla kirjahyllyssä. Siitä on varmaan jokunen vuosi aikaa. Lauri Karhuvaara niin nuoren näköisenä herrasmiehenä siinä. Ja aamun irrotteluun keppijumppaa. Tohon aikaan mä kattelin muuten aika paljon Huomenta Suomea. Nykyään se on mun mielestä mennyt jotenkin niin, en mä tiedä. Se on liian virallista ja sellaista liian jotenkin. Mä en oikein osaa sanoa, miksei se enää ole hyvä. Tai ei ole niin kuin mun maun mukainen. Kai sitä jotkut sit vielä kumminkin kattelee. Mä nykyään kattelen mieluummin Ylen versiota siitä aamu-tvstä. Niin se maailma muuttuu. Maailma muuttuu aika lailla. Joo, ei tässä mitään hätää ole tuossa kuitenkaan. Ei viitti ihan.
joo. Muuten. Missä meillä on Windows Update? Tässäkin oli muistaakseni joku juttu, että tänne piti joku päivitys vetää ennen kuin yleensä update suostui toimimaan. Katsotaan lähteekö tämä päivittelee. Mulla oli hämärä muistikuva siitä, että joo, Windows ei voi vittu ladata uusia updateja. Error occurred. Aletaan sitten katselemaan, mitkähän päivitykset täällä piti olla laitettuna, kun ei taas voi muistaa. Ei vaan muista. Tämä on ihan ärsyttävää, kun nämä, miksi näiden pitää muuttaa näitä juttuja silleen, että eikö ne voisi pitää ne vanhat niin kuin voimissaan? Millä täällä oikeasti, miten tällaista konetta asennat ensinnäkään? Aatelkaa nyt, sä meet jonnekin mökille, sä ostat vaikka jonkun 4G-modeemi, 5G-modeemi itsellesi. Joo, mä asentelen sen sitten, kun on aikaa siihen mökille. Oot pistänyt saunan lämpiämään, otat sieltä pissen kaapista ja istut sinne verannalle, että alanpa tässä asentelemaan. Niin etpä asentelekaan, kun ei ole jotain päivitystä, pitäisi olla tikku mukana ja sun muuta. Niin tää ärsyttää. Mistäköhän mä nyt löytäisin ne? Windows Update. Mä en muista, mitä päivityksiä täällä piti vetää. Vedetään nyt kaikki. Aloitetaan tosta KP27. Mä en muista, mikä täällä piti asentaa. Otetaan toi ykkönen tosta nyt sitten. Asentele se. Updates are picking installed. Ja sit todennäköisesti se urpoo mulle kohta, että käynnistää, haluatko käynnistää koneen uudestaan. Sit mun on pakko se käynnistää ennen kuin mä saan tota you must restart your computer, just restart now. Ykkönen on vedetty, otetaan nyt kaikki mitä sinne on tarjolla. Configuring Windows Updates. 30% complete. Do not turn off your computer. Sitting down. Nimenomaan sitting. Joo. Sitten taas käynnistetään kone, ei kun olekin ihanaa. Tää on oikeesti niinku ihmisen ihaninta aikaa tämmönen Windowsin parissa oleminen. Tää on niinku Tämä on niin mahtavaa. Ihan oikeasti ihanaa, että te jaatte tämän hetken mun kanssa. Tämä on niin jotenkin mahtavaa. Mä käyn hakemaan lisää kahvia. Ei tästä tule mitään. Paljon mulla aikaa. Muutama minuutti. Mä saan sen etänä tuosta lopetettua. Kaikki, ketkä on muuten sitä mieltä, että tämä on paloturvallinen systeemi, tämä pitää tavaraa tässä, niin tiedoksi vaan, että täällä ei ole sähköjä tässä hemmassa. Mä voin laittaa täältä mitä tahansa hanaa päälle, niin ei tapahdu mitään. Ei tapahdu mitään. Se jäi laittamatta virrat päälle sinne, kun mä joudun jättää tänne koiran ja sitten mulla oli semmoinen vuoka tossa hellan päällä, mikä oli jäähtymässä, sitten ei voinut jääkaappiin laittaa. Ja haistoin sen asian niin, että se kumminkin käryää sen nenään niin pahasti siinä, että se voi vaikka hypätä siihen, niin mä katkasin tuolta pääkytkimestä hellan sähköt ja mä ajattelin, että siinähän sitten hypit. Siinähän sitten hypit. Nyt me asennetaan se kakkospäivitys. Mä en muista, mitä siinä nyt oli. Siinä oli joku
joku päivityshän siinä oli. Se on tuolla. Mistä nyt sen löydän? Onko se toi? Ei. Tossa. Kakkospäivitys sit seuraavaksi. Ei jumalauta, eikö yksi kerta riitä, kun mä likkaan, niin pitää mun painella, jees, jees, kyllä, haluatko nyt varmasti asentaa tämän päivityksen? Ootko nyt ihan varma? Tää se sitten on rasittava oikeasti hetki. Se sitten oikeasti on rasittava hetki. Onkohan tää päivitys on taas tietysti restart now 2, 3, 4. Kohta muuten loppuu nauhakin. Joo, restart now. Voi Jeesus sentään näitä Microsoftin juttuja. Niin kun se kirjoittelee rekisteriä kamaa ja siellä ei tota... Kai se sitten kuuluu näin mennä. Sitten 3. seuraavaksi, koko illan ilo. Mä en edes muista mikä... Joku päivitys oli, mikä piti vetää, että sai päivitykset. Mutta tässä on jotain muitakin päivityksiä ollut, mitkä piti laittaa, että sai jotain, kun en ole muistanut kirjoittaa niitä. Olisi pitänyt kirjoittaa. Sitten puutataan taas. Nyt mä laitan ton vehkeen kiinni tosta. Mä en tarvittu talimmaista tuossa. Täällä on huomenta Suomessa ollut 6.26 lehtikatsaus, todennäköisesti vuonna 1998. Toi on hieno toi Panasonicin TV. Mulle kelpaisi vielä tänä päivänäkin, jos olisi putki kunnossa, niin siinä oli oikeasti ihan hyvä kuva. Aatelkaas, miten paljon menee taas kohta serriin vähän digibokseja ja telkkareita, kun tulee HD-himmelit. Kyllä tämä ihmiskunta, tämä on mennyt perseen. Tämä on 2000, ei tämä ollut niin vanha. Tämä on 22 vuotta vanha nauha, mikä tuolla pyörii. Tuossa näkyy nimittäin toi lehden päivämäärä. Lehden päivämäärä luki siellä. Please wait. Mitäs se nyt sitten täällä duunailee? Konfigurin Windows Update. No niin, taas päästään, kuulkaas. Iloisesti tässä Iltasanoma katsauskin on siellä. Menossa. Arvoisa presidentti, siellä on Tarja Halosen kuva, se punapää. Otetaan tosta, mun tarvii oikeesti kyttää kohta, että toi loppuu tosta. Pimpeli pompeli. Ei se ollut toi. Ei se ollut toika. Nyt sitten 3. päivitys tosta noin. Taas me päivitetään tätä masinaa. Preparing to installation. No kohta loppus nauha. 4 tuntia 3 minuuttia on mennyt jo. Jatkuu. Ja taas pitää likata, jees. Do you want to install? No kyllä haluan. Oho.
toi laari, kun tuossa on, niin se tarkoittaa sitä, että kohta taas puutetaan. Sitten otetaan se nelonen ja akkua jäljellä alle 20% kytken virran säästö. Tämä varmaan kohta loppuu tämä striimi. Pitäisikö tämä lopettaa jo valmiiksi tässä, että se jää sitten niin pitkäksi aikaa roikkumaan siihen live-tilaan ja se on huono sitten. Tällaista tämä pyhäpäivänä, tämä hartaana pyhäpäivänä, tämä elämän välillä on, kun on näitä tietokoneita täällä ja elämä Bill Gatesin kanssa on niin ihanaa. Melkeinhän mä oon naimisissa Bill Gatesin kanssa, että kyllähän tämä tästä tälleenhän tämä. Mitä? Ei haluttu käynnistystä uudestaan. Nelonen sitten, kun ei kerran pyydetä, niin ei me käynnistellä. Ihmeellinen päivitys. Ei tarvinnut ristauttaa. Hei, nyt se loppu. Nyt se oikeasti loppu toi nauha. Pysäytä kaappaus. Noin se loppu siihen ja pistetään se kiinni. Katsotaan, mitä tämä haluaa käynnistää. Sitten on vielä se viimeinen. Lähdetään nyt laittaa se nauha kuntoon. Sitten tullaan vielä tähän ja pistetään toi. No en mä tiedä. Kerkeähän ton tekee noin päivitykset. Tuossa tulee tosiaan sellainen pitkä. Se on siellä ollut toi kone oikeasti. Ihmiset kyselee kovasti. Tuossa voisi olla muuten. Tuossa lukee 2.4. Onko se oikeasti tollanen? Ei tääkään. Tääkään ei nyt. Miksei tääkään nyt voi pysyä tässä paikallaan? Noin. Otetaan tosta toi. Tässä ei lue mitään. Ei kyllä siinä lukee jotain himmeesti, mutta ei. On siinä joku numerokin, mutta en mä sitten näe sitä. Laitetaan siihen no NRO RIP 11122022. En mä näitä varmaan. Kirjoitellaan nyt siihen vähän. Mitä siinä on? Jyrki, Frederik, Kikka, Live. Tässä ei lue miltä vuodelta tää. Niin se oli 2000. Kauniit ja rohkeat. Vivaa musiikkia. Huomenta Suomi. Kauniit ja rohkeat. Et rohkeat. Vivaa musiikkia. Huomenta Suomi. 8.5.2000. Pitää kirjoittaa mut ylös. Toi tonne ja nyt se kelahtaa alkuun. Ja 8.5.2000 ja enter. Ja nyt se veivataan tonne. Tonne ja laitetaan menee laitos kiinni ja noin se sammuu siinä, kun se on kulkenut. Suljetaan tuo. Otetaan nauhan loppumista. Kelataan nauha alkuun. Otetaan tyhjä kotelo, tällainen nauha.
kotelo. Otetaan muuten huvikseen tähän mukaan. Ne on niin hirveän pienellä kirjoitettu nää. Logitech G7 2.4 gigaa. Tää saattaisi oikeesti olla hei VLANin tikku. Se voi olla muuten tämä tikku, mitä mä oon nettinyt. Siis tää XP muistaakseni löytää, taisi olla Service Pack 3, ajurit itsessään tohon. Eli tolla pystyy vetää koneen nettiin. Kello on taas 10. Ai, sitten täytyy tehdä varmuuskopio muuten tonne vielä. Tehdään varmuuskopio. Varmuuskopio pitää olla. Noi, hyvä. Siinä on nauha nyt. Se on nyt koneella. Noin, sammutetaan putiikki. Siinä se taas on. Yksi nauha vähemmän. Ei ole enää montaa nauhaa. Siinä on oikeasti hei nauhat, mitä on täällä. Siinä on pino. Ei ole enää kauheasti. Aika hyvältä silleen näyttää tämä homma. Tiedätte varmaan, että hyvältä näyttää. Joo, tosta sammutetaan toi. Sammutetaan toi. Ei kun tää piti viedä tänne. No, mites tää nyt tippuu? Tonne noin. Siinä on taas yksi nippu. Sinne meni. Sitten kun se on täysin, mä vien sen sitten tonne varastoon. Arkistojen aarteita. Mä meinaan ne tutkia. Mikä mun piti asentaa? Nyt mä unohdin sen. Vitonenko mun piti vielä asentaa? No, tuolta. Oliko se vitonen vai kolmonen? Kolmonen ei vaatinut puuttiin, nelonen kun meni puutilla. Ja vitonen kun piti vetää vielä tänne. Niin se taisi mennä. Otetaan, toi on tuolla pois. Odotetaan, että toi siirtyy tuolta tonne palvelimelle ja sit ruvetaan jynssäämään sit varmuuskopiota. Siit lähti viimeinen. Sit mä laitan tän kiinni, mä en enää jaksa tota... Olisiko tuolla ketään? Hyvää iltaa. Iltaa 2:30. Ketäs siellä on se toinen, kun mä en kuule sitä tänne kunnolla? Se on Paja varmaan, ketä sä sitten kuulee. Kun meillä on taas nää tutut kolmen valon pohjat tää. Kuuleekohan se mua? Sitten sulla sitten se kuunteluhäiriö siellä.
No kun kolmeen valoa tiputtaa toi VR tossa, niin tää on vähän tällaista. Se on sellaista aina välillä. Mä asentelen Windowsia tässä. Tää on niinku mieltä ylentävää toimintaa. Päivityksiä pitää aina välillä vähän puuttailla. Se on kauheeta, siksi mä en käytäkään Windowsia. Ai niin, sä oot niitä leluksmiehiä. Juu, se on paljon vakaampi. No se on kyllä totta. Kyllä pitää sittenkin tohon leluksleiriin siirtyä, kun jotenkin vaan tuntuu, että niillä on vähemmän ongelmia, mutta onhan niitä ongelmia siinäkin, ja sitten pitäisi osata vähän tehdä jotain. Mutta hei, mä en enempää häiritte, mä jatkan tämän Bill Gatesin hienon lahjan ihmiskunnalle tuotteen parissa. Ei muuta kuin hei, illan jatkeet, moro moro. Juu, heipä hei. Se on sellaista toi värkki. Nytkö se lähti käyntiin taas? Nyt meillä pitäisi toimia Windows Update täällä. Mä en muista, missä sähköissä tää on. Onko se... Mä vedän täältä pääsääntöisesti sähkö aina pois, kun mä lähden meneen. Ja mulla on tossa päävirta kytkin näihin juttuihin. 3 minuuttia vielä siirtyy tuolta. Nyt lähdetään testaamaan, mitä se update sanoo. Onko täällä muuten monta ydintä? Käydään katsomaan. Täällä on 4 ydintä. Ytimissä riittää! Tää on ihan hyvä kone muuten vielä. Nyt alkoi sataa lunta. Kyllä tää oikeasti ahistaa tää lumentulo. Katsotaan, mitä se nyt sanoo. Löytääkö tämä update? Ja toisaalta voisimme jättää sen. Mä haluan sellaisen nurkkauksen oikeasti, missä voi jättää koneen päälle. Ja on nettiyhteydet ja sun muut. Niin et voi jättää yöksi ruksuttamaan asentelee updateja. Ja silleenhän se pitäisi tehdä. Et ei tarvitse itse olla vahtimassa mitään. Antaa sen niinku ruksutella. Saa ne nyt ne päivitykset siellä olla kuitenkin. On sen tietyllä tavalla vähän sen turvallisempaa meininkiä. Tää se on hienoa, kattokaa. Updateja otettu. Never, never, never. Ei oo koskaan never yhtään mitään. Eikö se oo? Eikö se pidä olla tollanen? Eikö ne tuurillakin ne laivat seilaa? Ai ai. Joo, hei, kuulkaas, nyt on aika tullut sanoa, ei hyvästi vaan näkemiin, hyvää yötä kaikille lapsukaisille, menkäähän nukkumaan ja olkaa kilttejä sille nukkumasalle ja sanokaa sille hyvää yötä, hei, hei, kyllä se siitä vielä iloksi muuttuu, se on moro.